Morjesta moi. Joo, mä tulin ilmoitteleen tämmöstä, että nyt alkoi vuoden kovin äänestys ja tota, tää on nyt, mä en tiedä mihin asti, tää kesä voimassa, niin kerkee hyvin äänesteleen. Niin mä laitan tuohon kommenttiosuuteen tuon linkin, mistä pääsee äänestämään. Ja tää on se vuoden kovin äänestys, minkä oikeasti haluaa voittaa. Että, tää on ensimmäinen äänestys, millä on oikeasti merkitystä. Eli nyt, et, tota, nyt sitten vaan pasivoittoon kaikki, jotka mun kanavaatte olette tilannut, niin, niin, mä lupaan siitä hyvästä, jos mä voitan kisan, niin sitten tulee osa kaksi konjakki tulee ja siinä sitten oikeasti juhlitaan oikein, oikein mestaru <loppa> taas kerran. Niin, niin, niin tota. Tämä on hauska äänestys ja tota, vähän hupia tähän muuta vakavaa maailmaan. Niin, käykää hän äänestelee. Ja, tota. siellä on hyviä ehdokkaita muutakin kuin minä, paitsi rautarunnari. <loppa> niin, niin, tota. käykää äänestelee. Ja kiitos, jos joku heittää mullekin ääniä, niin saadaan mut voittoon, niin päästään koniakkiliveen viettään sit sen jälkeen. Yes. Joo, siinä on kovia, kovia ehdokkaita paljon. Et siinä on nämä tota, legendaarisimmat nimet, ketä täällä liveis pyörii. Ja sitten tuollahan on kirjoitusvirhe tullut, kun runnari tämän, teki tämän se on vahingossa kirjoittanut hopia tuohon mun nimeen. Et en tiedä, mistä se johtuu. Et oikeastihan se on, niin kuin, tarkoittaa, että kultaryhänen, mutta mennään nyt tällä tällä kertaa. Et käykää äänestää ja pasille ääniä tietenkin sillä on -ääniä, sitten semmoisia protestiääniä tonne muillekin sitten voi heittää. Ei mulla muuta palailla. Ei meille voi sanoa, ei Pasille ääniä, nyt pitää saada, eikö ni? niin, niin. nyt? Kysy Nyy, älä mökötä kuule. Saat kalkun rusakon puolella selkeästi, kun sä mökötät siinä. Et nyt kuule Pasille ääniä, kaikki meitä äänestää, niin me pidetään voiton juhlat sitten, eikö niin?